kantavaksi pelkät vittu onkumiseksi. Melkein tuntuu, että lavan meininki meni onkumiseksi, mutta onneksi sai freestyle ja vähän niin kuin kävelykeppi. Toinen meikä heittää aina 3 metriä, tai mitä se on 38 tuntia, niin se on rähty. Mulla on mikrofonin kädessä, niin mä en todellakaan päässyt. Kyllä tää tulee, ilman mitään kirjoitusta. Ehkä vaatii vähän kielen kantojen ilmoitusta. Se on vähän niin kuin treenaa punttisalilla. Toinen meikä yrittää kiristää sitä lasia, jotta mulla ei oo vaikka kurkku kuiva. Joka tapauksessa setti ei oo tänään nuivaa, koska pystyy sitä vaan tästä näin keksimään. Noni ei lähetä mitään kynää ja paperi etsimään, koska me tiedetään mitä täällä rohkataan. Noni siellä on pitkin pilareita joku pokkaamaan. Semmoset palkinnot tästä freestyleista, et rohkataan ainakin 3-4 mailia. Eikä se miekä loppunut, mutta meikä silti tulee, ja et tulee hoppunut. Koska vielä pari niimi vähän onkin väliin, sen jälkeen heitä katto ilman ja millä on mitään väliin. Vaikki ei nyt vähän istu, mut en mä rupea onnistuu. Joka tapauksessa meikä tietää, että vetti tippuu. Sen jälkeen kun lähdetään ulos täältä kaduille, no niin, eikä täällä ole mitään väsyminen. Näin se menee, joo.